Moikka kaikille ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Jasmin R ja tänään mä teen tämmösen hyvin lämpöisen iltameikin. Ja tää on mun ihan ehdoton luottomeikki. Eli melkein mihin tahansa mä oon lähössä, niin tää on semmonen meikki, minkä mä tiedän, että mä voin aina tehdä. Ja mulla on tosi hyvä olo tässä ja semmonen niinku itse varma. Eli tässä on ihan pikkasen semmoista glamour-vivahdetta, mutta ei kuitenkaan ollenkaan liikaa. Tää on aika helppo meikki, että ihan aloittelijatkin osaa varmasti tän tehdä. Ja ennen kuin mä rupean nyt ihan liikaa höpiseen, niin mennään itse asiaan. Elikkä mä aloitan ihan silleen, että mä pohjustan mun silmäluomet ja mä käytän tota Mäkin Paint Pot ja toi on sävyssä Soft Ochre. Elikkä peitän sillä vaan noi yläluomet kokonaan ja sitten vielä puuteroin ja nopsaan, ettei toi meikki sitten tartu niihin. Sitten mä otan ensimmäisen tämän Makeup Geekin Cream Burlane, joka on tommonen hyvin lämpöinen häivytyssävy ja mä laitan sitä tommosella fluffy, tommosella niinku häivytyssiveltimellä, niin tonne ulkonurkkaan ja sitten tonne luomivakoon. Elikkä tää on nyt se mun häivytyssävy, mihin sitten noi kaikki tummemmat sävyt häivyttyy. Elikkä tää laitetaan sen takia, että on helpompaa sitten tää työ. Sitten mä otan Lorac Pro Paletista ton Taupe-sävyn ja laitan sitäkin taas tänne ulkonurkkaan ja luomivakoon, mutta nyt pikkasen pienemmälle alueelle. Elikkä niin, että sinne reunoille jää vielä näkyviin sitä äskeistä sävyä ja tää vähän niinku sisäänpäin, elikkä se häivyttyy tuohon äskeiseen sävyyn. Sitten me otetaan tää Mäkin pigmentti ja suihkutetaan sitä pikkasen tota sivellintä tuolla Mäkin Fix Plusalla. Ja tää oli tosiaan sävyssä tan, tää pigmentti. Ja laitetaan koko tonne luomelle vaan. Elikkä tää tulee ihan vaan tuolle koko liikkuvalle luomelle. Sitten Makeup Geekin Coco Bear, mikä on tommonen lämpönen ruskea. Ja sitä laitetaan taas tommoselle vähän pienemmällä siveltimellä, nyt taas vähän pienemmälle alueelle. Elikkä taas tonne ulkonurkkaan ja vähän luomivakoon, mutta aina pikkasen niinku sisemmäs kuin mihin äskeinen väri meni. Sitten mä otan tommosen toisen häivytyssiveltimen ja häivytään sitä vähän, pehmennän noi reunat. Sitten mä otan Sablein tosta Loracin paletista ja sitten tommosen vielä pienemmän siveltimen, eli tommosen kynäsiveltimen, millä mä saan sitten hyvin tarkasti sen vaan ja ainoastaan tonne ihan ulkonurkkaan ja alareunaan. Sitten mä otan taas vähän isomman siveltimen, tommosen häivytyssiveltimen ja häivyttelen sen nätisti, ettei sinne jää taaskaan niitä mitään rajoja. Sitten kun mä oon sen tehnyt, niin mä otan ton Makeup Geekin Pigeon sävy, mikä on ton aivan ihana punainen sävy. Ja sitten taas tän pienen kynäsiveltimen ja laitan sitä vaan tonne ulkonurkkaan ja ihan ripsirajaan kiinni. Eli aina pikkasen pienemmälle alueelle, mitä tummempaa laitetaan. Sitten mä otan taas ton häivytyssiveltimen ja häivyttelen sitä vähän, ettei tosiaan jää tommoseksi köntiksi vaan sinne ulkonurkkaan. Sitten mä otan Shimashiman, eli tommosen hyvin shimmerisen vaaleen luomiväriin, laitan se tonne sisäkulmaan tuomaan vähän raikkautta ja sit avaan noita silmiä. Sitten ripsari, koska seuraavaksi me laitetaan ripset, niin halutaan peittää noi kaikki vaaleet ripset, mitkä mullakin on aika tommoset läpinäkyvät. Eli sit vaan laitetaan siihen päälle ripset, tässä nyt mitään sen kummempaa. Sitten mä otan tommosen Nyxin peiteaineen, mikä on tummille silmänalusille, eli se on ihan pikkasen oranssi, niin mä laitan sitä tonne meikkivoiteen alle. Peittää sitten kaikki vähäisetkin tummat silmänaluset, mitä sieltä multa löytyy. Sitten mä otan ton Lumene meikkivoiteen ja tommosen Morfin siveltimen ja sillä sitten levitän mun kasvoille ton meikkivoiteen. Elikkä tää menee tämmöisenä supernopeutettuna, koska tässä nyt ei ole mitään ihan hirveän ihmeellistä. Elikkä pidän vaan huolta, että se on kaikkialla tasaisesti eikä sinne jää tuossa siveltimestä mitään railoja. Elikkä mä tykkään tehdä semmosia pyöriviä liikkeitä, niin se levittyy todella netisti silloin kasvoille. Sitten mä otan ton Naked Skin peittevoiteen Urban Decayltä ja laitan sitä tohon silmien alle tommoseen vähän kolmiomaiseen muotoon, koska mä korostan tällä samalla. Sitten mä laitan sitä myös pikkasen kohta mun nenään, leukaan ja otsaan. Eli tää on tonne hyvin vaalea, joten mä voin käyttää tätä korostusvoiteen tai niinku korostustuotteena samalla. Ja sitten tosiaan kun se on toi peitevoide, niin noi kaikki kohdat, mihin mä sitä laitoin, on mulla myös semmosia, mitkä tota helposti jää punottaan. Ja sitten tietenkin noin nenän pielet, mitkä mä tässä samalla peitän. Eli kun mä häivytän nyt tuolla Beauty Blenderillä noin silmäluset, niin mä samalla tuon sen tuonne nenän pieliin. Ja tosiaan Beauty Blender on mun mielestä ehdottomasti paras tähän niin kuin peitevoiteen levittämiseen.
Sitten mä otan puuterin. Kohta pistetään varjostusta ja aurinkopuuteria sun muita, niin pidetään huolta, että ollaan puuteri aika hyvin se pohja, että ne tummemmat sitten leviää nätisti siihen kasvoille. Sitten mä otan vielä tommosen pienemmän siveltimen ja käyn läpi sillä silmälusit ja nenämpiä, eli tommoset pienet alueet, mihin ei tulla isolla välttämättä pääse, niin ei sieltäkään lähde sitten toi meikkivoide liikkuu mihinkään. Sitten mä otan ton aurinkopuuterin ja levitän sitä ensin poskille. Ja sitten vähän otsaan. Ja sitten on hyvä, kun noihin laitetaan myös varjostukset, niin ne varjostukset häivyttyy sitten paljon paremmin ihon, kun siellä on jo vähän jotain muutakin pohjalla. Kattelin frendejä tuo sivussa, kun mulla näkyy aina frendit, kun mä meikkaan. Ja tässä sitten Benefiti huulaa, eli tätä varjostussävyä pistetään ensin tonne poskipäitten alle. Luodaan vähän rakennetta ja teeskennellään, että meitsillä on isot poskipäät. Ja sitten leuanalle, kaksoisleuka, hei hei. Ja otsaan tietenkin lasketaan vähän tuota mun otsaa, joka on tuolta ylhäältä aika korkea. Ja sitten nenään vähän tasapainotetaan sitä väriä kaikkialle kasvoille. Sitten tosiaan teen tuolla Anastasian tuotteella nämä mun kulmat. Eli aloitan tuosta keskeltä ja teen ton hännän, eli kun mulla on eniten sitä tuotetta silloin tuossa siveltimessä. Ja sit kun mä oon saanut sitä suurimman osan pois, niin se millä, mitä siinä on jäljellä, niin sitten teen sillä ton sisäosan, jotta se tulee helposti kaikista niin kuin vaaleimmaksi, eikä sinne vahingossakaan tule liikaa. Sitten otetaan Anastasian tämmönen kulmakarvavaha ja laitetaan kulmakarvat paikoilleen sillä. Tää on aivan älyttömän hyvä tuote, mun ehdottomia lemppareita. Kulmat ei liiku mihinkään koko päivänä, kun ne asettelee tolla. Sitten poskipuna, eli Milanin Luminosa. Mun ehdoton lempparituote myöskin tää. Tää tuo niin ihanan semmosen värin ja niin kuin lämmön kasvoille. Aivan ihana tuote. Sitten Anastasian Contour Kitistä toi sävy Sand, eli se korostus puuteri sieltä. Laitetaan sitä poskipäille, yritetään edelleen tuoda niitä vähän korkeammalle nenulle tohon huulelle ja sit ihan pikkasen tuonne kulmien alle tuomaan hohtoon. Sitten tehdään noi silmät loppuun, eli mä otan ton kynäsiveltimen ja laitan sitä tonne silmän alapuolelle ja otan sit vaaleita luomiväriä tommosen häivytyssiveltimen ja häivyttelen ne, ettei ne jää semmoseks raidaks. Sitten tietenkin vähän ripsariakin sinne, ettei ripset jää ihan paljaaks. Sitten mä laitan vielä tommosen nuden rajauskynän tonne luomivakoon. Anteeksi, luomivakoon kuin vesirajaan. Sitten huulet. Elikkä mä aloitan tommosella tummemmalla lumenen rajauskynällä ja teen sillä noin reunat ja väritän noin ulkokulmat, miten te äsken näitte, koska mä teen nyt tämmöset ombre-huulet, niin kaikista noin, mitkä olisi niin kaikista kauimpana, niin ne tehdään nyt tällä tummemmalla. Elikkä tosiaan noin reunat ylhäältä ja alhaalta ja sitten ulkonurkat väritetään sisäänpäin, mutta jätetään se keskiosa ihan täysin koskematta. Sitten mä otan ton vaaleamman ja käyn sillä sitten sen keskiosa läpi. Elikkä nyt se näyttää siltä, kun se keskiosa olisi korkeammalla, koska se on vaaleampi. Elikkä vähän tehdään pulleutta näihin huuliin. Sitten mä otan vielä ihan nopsaan ton huulikillon ja pikkasen vaan taputtelen sitä tohon päälle. Mä en ollenkaan halua sitä hirveästi, mutta vähän tuomaan kiiltoa, ettei näytä kuivalta. Multa tuli tämmönen meikki tänään. Jos te piditte tästä videosta, niin muistakaa tietenkin tykätä ja tilatkaa tää kanava, jos te haluatte nähdä muidenkin videoita. Moi moi!